Action! Eräänä päivänä hapsiainen oli surun murtamana koulun pihalla. Ja samasta paikalle tuli iloinen hassisainen laulellen onnellista. Lasten auringon siltaaseen myöhäiseen iltaan. No mutta, hassiainen, mikä sinut on saanut noin surulliseksi? Onhan kaunis päivä. Miksipä en olisi surullinen? Olen saanut juuri huonoja uutisia. No mitä? No minulla on todettu sori. Ihoni irtoilee kämmenen kokoisina palaisina takaraivostani. No niinpä näkyy. Sinun tukkasihan on kuin apulankaa. No toden totta. Eikä siinä vielä kaikki. No, koulussa toiset kiusasivat minua ja haukkuivat killiksi, koska olen niin saatanan huono oppija. Ai niin. Mutta tuohonan on keino. Tule tukio. Mikä? Tukiopetus? Mitä se on? No tukiopetus on sellaista, että sinulle opetetaan asiat vähän silleen vankemmin kuin toisille. Minäkin olen tukiopetus. Kauneus ja terveys on minun vahvin aineeni. Siitä saan tukiopetusta vain 7 kertaa päivässä. Sen täytyy auttaa, koska sinäkin olet oppinut, vaikka olet niin helvetin tyhmä. Mutta entä minun sorjaasi? Se onkin vaikeampi keino. Annapas mietin hetken. Hei, keksi. Mennään kotiin ja voidellaan pääsi äitini antamalla ompelukoneöljyllä. Joo! Mennään ja lauletaan sinun lauluasi. Okei. Vasten auringon siltaa säte myöhäiseen iltaan. La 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 tuon ja kaiken lenteyteni sun.